Ja onpas kahtomus, onko varaosa tullut ja sitten jos siellä on jotain kivaa racing-hyllyssä. Jep, tultiin tänne takahuoneeseen se racing-hylly, että olisiko on täällä jotain kivaa meitä, että lähtisi mukaan tällä kertaa. Tuossa on sitä mokkarattia ja varmaan pitäisi olla flätti, että se olisi sopiva tuohon meijään, että istuu niin kaukana. No, kaipa tää lähtee mukaan sitten. Niin, näköjään pipojakin saa ottaa tässä. Otetaan pipomatkaa ja otetaan nyt kuva näkee. Pipomatkaa ja lähdetään pajottaa. Jaha, ei ole taaskaan kukaan käynyt hallilla. No, eikä se auta, kun alkaa lämmittää sitä näin, että saataisiin jotain tehtyäkin tälle iltaan. Eli tänään puhuttaisiin moottorin ohjauksesta, mikä tulee tuohon meidän Hönsadiftin projektiin. Eli mulla on niinku kaksi vaihtoehtoa. Toinen on tämä Hestekki, tämmönen iänikuinen, mutta on ollut Cosworthissa aikaisemmin ja toimivaksi todettu. Tai sitten mennään tähän niin sanotusti vähän semmoisen itse rakennettuun versioon. Mega MS1, versio 3. Mun siinä olisi taas sitten niin kuin hyvänä ominaisuutena, että me saataisiin tämmöiset puolat sinne, että joka pytyli erikseen ja kaikkia muita hienouksia. Tuohon sentään tuo Hestekki on niin vanha, no uusi Hestekki olisi uusi, mutta nyt me investoida semmoiseen. Ja nyt saadaan taas vähän niin kuin projektia eteenpäin, että luultavasti päädytään tähän mekaan. Tämän projektin osalta kerran, kun on trikkeri, pyörät ja kaikki muut on tehty sille. Että, ja sitten tänään tuli paketista öljylautin. Ja öljypohja muokattu valmiiksi. Kaveri hitsas. Eskorttiin sopiva. Päästään kasaamaan tuo kone pikkuhiljaa. Ja tosin, että se niin helppo olisi, että me vaan pelkästään niin kuin lyödään, lätkitään kasaan tuo kone. No niin, tuli hommattua tuommoiset kätkämsin nokat, kovat nostajat. Vielä puuttuu tuplaventtiilin jouset, tarvii vähän jäykimmät jouset sinne. Sitten tänään saapu kannenpultit. Ei laiteta tuonne pinnapulteilla, ei ole niin hyviä kokemuksia niistä. Että semmoista tällä kertaa. Osia on kyllä nyt tullut ja sitten pikkuhiljaa, kun saa kaikki palikat valmiiksi, niin ruvetaan kasailemaan siinä näin. Muutin elämyksen tarjoaa Klarna. Semmonen jakso tällä kertaa ja ensi jaksossa me voitais vähän katsoa alustaa, eli iskareita ja jousia ja etutolppia ja sitten millaiset tolpat tulee taakse, että saatais mahdollisimman hyvä tuo alusta näihin hommiin. Että kaikki tulee ainakin säädettäväksi, että semmoista. Mutta ensi kertaa, moi!